Talon ilmanvaihtoon ei riitä, että ulko-ovea lehauttaa auki silloin tällöin. Jotta talon lämmitys-, vesi- ja ilmastointijärjestelmä palvelisivat taloa oikein, on se suunniteltava. Kyseessä on silloin LVI-suunnitelma ja sen merkitys asumismukavuudelle on keskeinen. Eli siinä on lämpö-, vesi-, viemäri-, ilmanvaihtosuunnitelmat ja sehän käytännössä tarkoittaa sitten talon käytännöllisyyttä, eli olosuhteiden mukavuutta, miten se ilma vaihtuu siellä ja turvallisuutta. Sitä se on. No niin, kylpytila. Jotta aikanaan työmaalla toteutus on jouheaa ja lopputulos odotetunlainen, edellytetään rakennuttajalta päätöksiä. Merkittävin yksittäinen lienee lämmitysjärjestelmä, eli mistä ja miten talo saa lämpönsä. Mutta iso liuta muitakin asioita on lyötävä lukkoon. Mitä hanoja sillä käytetään, mitä WC-istuimia, minkälaista ilmanvaihtokonetta ja niin poispäin. Niin siellä tulee erilaisia asioita prosessin kuluessa, mutta suurimmat on nämä lämmitysjärjestelmä ja LTO-laite. Suunnitelma täytyy olla aina valmis ennen kuin se toteutus alkaa. Ja se täytyy olla myöskin hyväksytty sitten tuolla kaupungin rakennusvalvonnassa. Eli LVI-suunnittelun jälkeen sitten alkaa nämä asennustyöt. Eli toivotaan, että sitten pystytään suunnittelun mukaisesti toteuttamaan, mikä on oleellinen osa sitä työn onnistunutta suoritusta. Suunnittelijan vinkit tulevalle rakennuttajalle ovat seuraavat. No ensinnäkin se, että suunnittelu tehdään oikeassa järjestyksessä, eli siellä on ensin keittiösuunnitelmat tehtynä, jotta saadaan tekniikka palvelemaan estetiikkaa, ja LVI-suunnittelu tulee tämmöisten ulkoisten suunnitelmien jälkeen. Ja sitten toinen hyvä vinkki on se, että valitsee verkostoituneita yrittäjiä, jolloin saadaan suunnittelusta lähtien toimia keskustelemaan keskenään, eikä yllätykset sitten tule työmaalla vastaan.